Heikkinen anteeksi Ilonan maaliin. Seuraavana luokan päättävä numero 19 karkeakauden nuorikauden Martta, ohjelman kotivinkille Pohjois-Karjalan seurakauden podcast. Ja Ilonalle tulokseksi 5. Tää on minun elämän tehtävä. Nyt muuttu tää kerralla oikein niinku... Mikäs katso tää on? Tää ei oo laskettu näin päin. Tää... No joo, ei se vaan sarrikatto, mutta joku tämmönen... Sarrikatto kuitenkin. Kyllä, tää on tämmönen luksusteltainen. Ei vittu, kyllä. Hieno ja kiva laji, mutta tää kyllä täytyy kyllä pikkusen niinku motivaatio niinku lähteä radalle laskeen. Joo. Tehdään niinku, että ei taas. Onks pakko? Ei, ja tämmönen torstaina saakka sairasta, mutta kultsaa muuta ja nyt sitten täällä uudestaan. Huomenna paikalla. Ei, joo,